Uudenmaan vaalipiiri, huomio! Tiedätkö, mä luulen, että mä oon raskaana. Nytkö se vasta huomasit? Tulikohan se niistä pakastepuolukoista? Oot sä parilla treffeilläkin kyllä käynyt. Tajut, mä oon ihan pulassa. Mut työpätkä loppuu kohta. Eikö kukaan palkkaa mua, jos mä oon paksu? Ja sit jos mä saan töitä, niin mihin mä sen lapsen laitan? En mä kuitenkaan saa sille hoitopaikkaa. Et sä ensin odottaisit, että se lapsi syntyy. Neuvolassa ne varmaan auttaa mua. Perkele, lisää lapsia tehdään vaan tähän maailmaan. Ja yhteiskunta elättää. Mitä helvettiä? Mä oon aina töissä, kun vaan voi. Minä oon 40 vuotta tehnyt Mä en töitä pitänyt ja maksanut kesälomaakaan verot. 7 vuoteen. Te vaan nauratte. Arvaa, kertyykö mulle edes eläkettä? Saatana, kaikki Sulla on tippuu varmaan taivalta kertynyt ihan valmiina mukava teille potti siitä suuhun. 40 vuodesta. Hei, mitäs täällä kinastellaan? Ei kannata riidellä. Se on Pia Lohikoski. Lisää ämmiä, saatana. Ei kuulkaas nyt huonosti pärjäävien täällä kannata toisiaan syytellä. Ruvetaan yhdessä hakemaan ratkaisuja. No tottahan sekin on. Olet niin viisas. Kaikki mukaan! Käymme yhdessä aina, käymme aina rinnakkain, vaikka esteitä on. Tulipa kaunis lapsi. Mitä sanotaan? Äänestä Pia. 305.